vähän kyllä ennakkoluuloisesti lähdettiin, sen mä muistin, että ei hirveästi varmaan napostellut lähteä sinne, mutta kyllä oikein jälkeenpäin kun muistelen, niin oikein mukava reissu, että oli hyviä tyyppejä ja muutenkin kiva reissu, niin kyllä lämpimin mielin voi muistella näin jälkeenpäin. Kyllä mä uskon, että kuitenkin iso porukat molemmissa ja pitää ryhmässä osata toimia ja hoitaa niitä asioita sitä kautta, että ei voi yksin niitä asioita ei pysty hoitamaan, että siihen kaikkia tarvii siihen mukaan ja ei sitä, jos yksi on yksin siellä, niin ei sitä joukkueessakaan, jos joku on yksin tuo, niin ei sitä sitten ei joukkue toimi sillä lailla, että mä uskon, että se on varmaan semmoinen asia, mitä näissä on yhteistä. Vaikka vähän ennakkoluuloja olisi rippileiriä kohtaan, niin kyllä mä lupaan, että on ihan varmaan hauskoja reissuja ja koittaa nauttia niistä vaan ja saa uusia kavereita ja sun muuta, niin ei muuta kuin pitäkää kivaa.